No niin, sitten lähdetään. Mun tyttärille aina sanoo, että jos joku esitys jännittää, niin sit pitää tälleen niin kuin ravistella jännitys pois. Niin, nyt pitää äitin tehdä sama asia. niin. Viime syksynä omasta avioliitostani muutin oman katon alle, kun tarpeeksi monen vuoden yrittämisen jälkeen tuntui, että mikään muu ei auta. Olin kesällä todennut ajaneeni itteni loppuun. Oli henkisesti ja fyysisesti loppu ja oli rahatkin aika loppu. Mun isä oli kuollut kuukautta aikaisemmin. Talvi oli tulossa. Polttoputki oli jo vielä pihassa. Viikon päästä siitä oli yritykseni ensimmäinen japanilainen ryhmä saapumassa minun vieraaksi. Paljon olin jo tehnyt ja paljon mietin, että millä ajalla ja energialla me tekisin kaiken lopunkin, ehtisin tehdä. Nyt en pärjää yksin. En haluakaan enää jaksaa yksin, totesin sitten. Päätinkin laittaa talkookutsun Facebookiin. Sitä kun kirjoitin, niin tuolta päästä rupesikin nousemaan kaikenlaisia ajatuksia ja tunteita. Kehtaanko laittaa sittenkään? Hävettää vähän. Mitä jos sittenkin yrittäisin pärjätä ihan vain yksin ja kerätä kaiken? Mitä jos kukaan ei tuu? Siihen mennessä kuitenkin elämä oli minulle opettanut, että kannattaa puskea itteensä tuonne epämukavuusalueelle. Se oli aina loppujen lopuksi tuonut minulle jotain hyvää. Sen takia me suljin silmät ja painoin julkaise. Minun nimi on Mari Pennanen. Monelle on kasvot Saimaa Life-sivuston takana. Olen tarinankertoja Saimaalta ja startup-yrittäjä, joka häärii tuolla luonnossa metsässä 360-kameran kanssa ja kantaa virtuaalilaseja pärekorissa. Joku voisi sanoa itse asiassa, että hullu yrittäjä voisi varmaan niin minua myöskin kuvata aika hyvin. Vähän kylähullu. Mä oon 2 lapsen äiti, jonka juuret on syvällä tuolla Punkaharjulla, metsässä, pellolla ja puruveessä. Mä oon ihminen, joka on 2 työuupumuksen ja 2 masennuksen lisäksi kokenut elämässään vähintään 20 000 ahdistuneisuuden hetkeä. Ja joka on konkreettisesti talutettu 2 vuoden psykoterapiaan. Me tiedän, mitä on tuntee olevansa niin umpikujassa ja niin syvällä, että oman elämän riistoajatukset pyörii päässä. Kiltin tytösyndrooma on näytellyt suurta roolia minun elämässä. Minun oma ujous ja metsäläisyys eristi minut pitkään ihmisistä. Mutta minä olen myös ihminen, joka voi nyt sanoa, että kaikki on hyvin. Maa täällä jalkojeni alla kantaa. Me voin vaikka korkkareilla hyppiikin. Voin lähteä vaikka lentoon, jos haluan, koska nyt minä tiedän, että minun siivet kantaa. Suomalaiset on toista kertaa valittu nyt, saaneet maailman onnellisemman kansan tittelin. Hienoahan se on, mutta jos minulta kysytään, niin kyllähän se tuo myöskin ihan helvetinmoiset paineet kansalle, joka on tunnettu tunnollisuudestaan. Valittaminen ei ole koskaan oikein ollut meidän juttu. Kehtaa sitä nyt valittaa, kun
yhteiskunta toimii, koulutusjärjestelmä on huippu, on puhasta vettä, luonnon hiljaisuutta. Ulkomaalaisetkin aina ihailee ja tulee sanomaan, että vitsi, teillä suomalaisilla on kaikki niin hyvin. Sano sitä sitten sen kaiken keskellä ääneen, että itse asiassa tässä onkin kaikilla näköisiä murheita ja huolia ja voimatkin on aika loppu. Meidän suomalainen sisu on maailmankuulu. Se on varmasti totta, että itsenäisyyttä ei olta saatu, eikä meidän Suomen hyvinvointiyhteiskuntaa rakennettu ilman suomalaista sisua. Mie en itsekään todennäköisesti olisi tässä, jos minun veressä ei virtaisi tosi vahvasti suomalaista sisua. Mutta monesti olen miettinyt oman polkuni varrella, että jos minussa olisi ollut vähemmän sisua, niin ehkä minun polku olisi myöskin voinut olla helpompi ja lyhyempi. Viisas ihminen sanoi minulle vuosi sitten, että Mari, sinulla on myös lupa luovuttaa. Niin. En ollut koskaan luovuttanut. Antanut elämässäni periksi. Ei ollut tullut mieleenkään. Pienenä tyttönä me aina kinusin traktoria ajamaan. Kerran isä sitten laittoi minut penkkiin. Silloin kun oli vielä 20 senttiä oli tonne kaasupolkimelle matkaa. Ajattelin, että nyt me tehdään tää yhdessä. Isä laittoi traktorin käyntiin, vaihteen päälle. Traktori lähti ajamaan eteenpäin, niin kuin se lähtee. Hän hyppäsi itse pois traktorista ja huikkas, että käänny sit sinne pellolle, kun oot perillä. Mä olin kauhuissani. Mun isä on hyvä ja rakas ja tiedän, että hän ei todellakaan tarkoittanut mitään pahaa. Mutta tuo kokemus pienenä palana jätti pieneen tyttöön alitajuntaan uskomuksen, että yksin on tässä elämässä pärjättävä. Epäilenpä, että monella suomalaisella meistä on alitajunnassa vastaavan kaltaisia tunnejälkiä. Meillä on vahvuutemme, mutta jos minulta kysytään, niin hyvin paljon myöskin myös suomalaiset voitaisiin ottaa oppia eri kulttuureista, eri maalaisilta ihmisiltä, erilaisista toimintatavoista ja elämänasenteista. Mielenterveyden häiriöt uhkaa ohittaa jo tuki- ja liikuntaelinsairaudet Suomessa sairauspoissaolojen aiheuttajana. Työkyvyttömyyseläkkeistä puolet on mielenterveysperusteisia. Itsemurhien määrä on kasvanut ja joka 5. suomalainen sairastuu masennukseen. Yli puolella se uusiutuu ja joillakin kroonistuu pysyväksi. Globaalillakin tasolla masennus on suurin työkyvyttömyyden aiheuttaja. Saati ihmisten arkielämän laadun alentaja. Masennuksen ja muiden mielenterveyshäiriöiden ja ongelmien sekä yksinäisyyden määrä on koko maailmassa kasvussa. Maailman terveysjärjestö WHO:n tiedot kertoo, että me ei olla tässä veneessä yksin. Nostakaa kaikki kätenne, jotka olette tuntenut, että ette selviä nykytyöelämän vaatimuksista. Että tuntuu, että nykymaailmassa
Ei saisi olla ihminen. Pitäisi olla kone. On terveen ihmisen merkki, jos ihminen kuormittuu liikaa tai tapahtuu jotain traumaattista, niin meidän mieli reagoi siihen. Vaikeat elämäntilanteet ja isot elämänmuutokset aiheuttaa kriisejä, ja se on luonnollista. Kuormituksen jatkuessa liian pitkään tai oltuu liian paha, mieli voi sairastua, ihan niin kuin kehokin voi sairastua. Kummastakin sairaudesta voi parantua ja arpien kanssa voi oppia elämään. Meillä kaikilla on mielenterveyttä ja on myös luonnollista, että se vaihtelee. Mielenterveyttä on puhua ulos kaikki, mikä mieltä painaa. Se on joskus kurkku suorana huutamista, joskus silmät päästään itkemistä. Mielenterveys on tyhjiä päiviä kalenterissa. Se on joskus sitä, että antaa itsensä olla väsynyt, ostaa jäätelöä ja avaa Netflixin. Saunomista ja tuleen tuijottelua, metsäkävelyitä ja laiturilla istuskelua. Joskus se on hurttia huumoria, joskus toista korvasta sisään ja toista ulos asennetta elämässä. Joskus itsensä tsemppaamista ja puolustamista. Että perkele! Minua ei saa kohdella näin. Mielenterveys on oman olotilan havainnointia ja kysymistä, että haluanko minä oikeasti tätä? Onko tämä ihan pakollista? Se on oman käyttäytymisen ja tunteiden säätelyä ja vastuunkantoa. Riman alentamista. Tuen pyytämistä ja tuen vastaanottamista arjen keskellä. Itsetuntemuksen syventämistä ja elämänhallinnan ja taloudenpidon harjoittelua. Joskus ei sanomista silläkin uhalla, että toinen loukkaantuu. Se on itsensä ja toisten arvostamista. Tasapainoilua ja terveitä rajoja. Uskon vahvistamista siihen, että kyllä elämä kantaa. Mielenterveys on tarpeeksi nukkumista, riittävän terveellistä ruokaa ja riittävästi itsensä liikuttamista. Se on pyrkimystä kaikkeen kohtuudella elämässä. Mielenterveyden hoitaminen ja ylläpito on itselle toimivien työkalujen etsimistä. Itse me aloitin omien työkalujeni etsimisen 10 vuotta sitten. Aloitin sen sieltä, mitä meillä täällä Suomessa on kaikkein eniten ja mikä minulle itselleni oli kaikkein helpointa. Luonnosta. Luonto on minulle itselleni ruoanlähde. Se on liikuntapaikka. Se on luovuuden lähde. Se on minun voimien elvyttäjä. Se on myös minun terapeutti. Työskentelin jonkun aikaa opettajana ja aina opiskelijoille viimeisellä tunnilla aina sanoin, että älkää omaksuko vaan sitä, mitä muut sanoo teille, vaan rassatkaa omia aivojanne. Sitten mä aloitin itsekin rassaamaan omia aivojani, ihan todenteolla rassaamaan. Mä opettelin rentoutumistaitoja, myötätuntotaitoja ja läsnäolotaitoja. Mä opettelin siirtämään itteni vallanneen häpeän tunteen kädessäni olevaan käpyyn
Se vaan häpeän tunne oli vallannut mut kauttaaltaan. Me ulkoistin mieleni avulla sen tunteen käpyyn ja pyörittelin sitä, jotta minun itse oli helpompi prosessoida sitä tunnetta ja päästä eteenpäin itteni kanssa. Kävin sitten tuomaan pikkuhiljaa luontoa elämääni ja kotiini sisään yhä enemmän, kun huomasin vaan, että kaikkinensa kaikissa muodoissaan se jollain tavalla vaan auttoi. Teki oloa jollain lailla helpommaksi ja elämän tuntumaan pehmeämmäksi. Toki on työmatkalle nappasin kiveen matkaan mukaan. Ja opettelin puhumaan samalla, kun omat lapset opetteli puhumaan. 30 vuotta olin sulkenut kaiken sisääni. 30-vuotiaana aloin opetella puhumaan. Lausumaan ääneen kaikkia niitä asioita, niitäkin, mitä en olisi halunnut lausua ääneen. Pyysin ystäviä kävelylle kanssani. Muut ihmiset tuli tälle metsäläiselle matkaan mukaan viimeisenä, mutta tuli kuitenkin. Mä opettelin pyytää apua. Niihin talkoisinkin tuli monia. Ja lopulta meille kaikille tuli hyvä mieli. Tämän talven jälkeen minun äidin Joonas-koira ei ole enää se. Joonas-koira on minulle hän. Eiköhän tuommoinen työkalujen harjoittelu ole helppoa ollut, niin kuin tiedetään. Monesti sitä on itsekin ottanut yhden askeleen eteenpäin ja sitten 2 taakse. Minun piti itse vielä, kun yrittäjäksi tulin, niin vielä kerran kokeilla se, että josko sittenkin yksi ihminen voisi tehdä 3 ihmisen eestä töitä. Ei voinut. Työkaluja minun omaan pakkiin on tähän mennessä kertynyt jo aika paljon. Sieltä on aina hyvä valita arjen keskellä semmoisia sopivia, mikä tuntuu, että mikä milloinkin toimii hyvin. Näistä työkaluista minä haluan nyt antaa sinulle, teille, matkaan yhden. Ottakaa mukava asento siinä teidän penkillä. Semmoinen rento, missä on mukava istua. Sulkekaa silmänne. Kukaan ei näe teitä. Kaikilla on silmät kiinni, joten voitte olla ihan rauhassa. Vedä syvään henkeä sisään. Ja kun hengität pitkään ulos, niin rentouta tietoisesti sinun hartiat. Hengitä syvään sisään. Ja ulos hengittäessä rentouta tietoisesti myös omat käsivarret ja jalat. Ihan aina varpaisiin ja sormia asti. Jatka hengittämistä. Mielessäsi voi liikkua monia ajatuksia, huolia, murheita, mitä pitäisi tänä iltana tehdä vielä tai huomenna. Anna itsellesi hetkeksi lupa päästää niistä irti. Anna kaikkien asioiden valua hitaasti hartioiltasi alas. Ja anna itsellesi lupa hetken ihan vaan olla ja levätä. Tää on hetki ihan vaan sinulle.
Jatka syvää hengittelyä omaan tahtiin. Vie itsesi sitten mielessäsi johonkin paikkaan luonnossa, mikä on sinulle tuttu. Sellaiseen paikkaan, mikä on sinulle hyvä ja missä sinun on turvallinen olla. Katsele siellä ympärillesi. Kuule linnun laulu. Tunne tuulen henkäys ihollasi. Kosketa kiveä, lehteä vieressäsi. Päästä luonto sisääsi. Ja anna sen rentouttaa sinua lisää. Päästä kaikesta hetkeksi irti. Vie toinen kämmen sitten toiselle käsivarrelle. Silitä itteesi. Hellästi. Miten haluat. Sano sitten itsellesi ääneen siellä mielessäsi. Minä olen hyvä ja riittävä. Juuri tällaisena kuin olen. Minä olen arvokas ihminen. Ihan vaikka vaan oisin ja hengittelisin. Hengitä kerran vielä syvään sisään. Ja ulos. Tunnustele, miltä tuntuu omassa kehossa ja omassa mielessä. Ehkä jopa sielussa. Hengitä vielä kerran sisään. Ja ulos. Sitten pikkuhiljaa voit avata silmäsi ja tulla tänne minulle takaisin. Nyt voit venyttää itseäsi, jos siltä tuntuu. Vaikka halata viereistä ihmistä, jos siltä tuntuu. Tai nauraa. Vakava asia, mutta ei tämä niin vakavaa ole. Ei todellakaan. Elämässä on kaikki sävyt. Ylä- ja alamäet, ja niinhän sen kuuluukin olla. Elämä ei ole aina helppoa, eikä reilua. Elämään kuuluu tasanteet ja myötätuulet ja vastoinkäymiset. Myrskytkin kuuluu siihen. On terveen ihmisen merkki, että jos elämässä tulee liikaa kuormitusta, niin meidän mieli reagoi siihen. Se on luonnollista. Mielin pitkään ajatellen, että mä oon jollain lailla vääränlainen ja vinksahtanut. Että minun tunteet on vääriä, että me on liian herkkä ja että me olisi pitänyt vaan jaksaa ja sietää ja venyä.
Muista. Sinun tunteet on aitoja ja oikeita. Älä vähättele niitä. Opettele lempeyttä itseäsi kohtaan. Opettele armollisuutta, myötätuntoa, anteeksiantoa, hyväksyntää. Opettele sinulle toimivia työkaluja. Olkoon asia pieni tai suuri, niin älä jää yksin. Se et ole yksin. Meillä kaikilla on omat vastoinkäymisemme elämässä. Ihan kaikilla. Myös myötätuulet. Rohkene pyytää apua ja ota vastaan lohdutusta ja vertaistukea. Muista, että kolmio on matematiikan vahvin muoto. Vaali suhdettas itteesi, toisiin ihmisiin ja luontoon. Elämä on välillä kovaa. Opetellaan myös olemaan pehmeämpiä. Uskaltaudutaan antautua toistemme kannateltavaksi. Ja opetellaan kannattelemaan itse itseämme. Ollaan toisillemme rinnalla kulkijoita näissä elämäallokoissa. Ollaan yhdessä inhimillisiä ihmisiä toisillemme. Kiitos. Ja sitten vielä viimeinen venytys tai rentoutus. Kiitoksia.